Moikka kotkalaiset, metsolaiset, täällä kasvetuuminen, heippa. Nyt meillä tänään aukesi uudestaan tää kenttä. Nyt on pakkasta, 8 pakkasta täällä. Meiltä aukesi tänään Metsolan kenttä aukesi tältä päivältä tänään tähän 24/7 auki tää kenttä. Pääsette luistelemaan tänään ilta asti 24/7. Täällä on kameravalvonta, aina päivystäjät paikalla. 24/7 on aina paikalla puhelinnumero tuossa. Kentän hoitaja minä. Kaupungin palvelu, kaupunginjohtaja päivystää. Siinä on meidän kenttä. Sillä pääsette mukaan tähän live-striimiin.